Hyvät oppilaat, tämän oppitunnin aiheena olet sinä ja kaikki se, mitä juuri sinä voit saada aikaiseksi silloin, kun sä toimit muiden ihmisten kanssa. Tämän oppitunnin aiheena on siis kansalaistoiminta. Ja aloitetaan tietenkin ensin kertaamalla vähän, mitä kaikkea hyvää kansalaistoiminnalla ollaan saatu aikaiseksi. Voi miltä kuulostaa esimerkiksi viisipäiväinen työviikko, lapsilisät, apartheid-rotusortojärjestelmän lopettaminen tai esimerkiksi tasa-arvoinen avioliittolaki. Aika hyvältä, eikö niin? Suurin ongelma on vaan se, että suurin osa ihmisistä luulee, että meidän pitäisi kiittää näistä kaikista hyvistä saavutuksista tällaisia suuria valtiopäämies- ja päättäjä, ja kyllä ne ovat yleensä olleet miehiä, päättäjä- ja päämiehiä. Kuten esimerkiksi kaikki nämä sorsat, stubbit, svinhuvudit ja fagerholmit ja virolaiset ja muut. Tämän historiankirjoituksen suurin ongelma on vaan se, että se on täysin väärin. Ja jotta me tiedetään, keitä meidän oikeasti pitäisi kiittää kaikista näistä hyvistä saavutuksista, niin on aika kerrata vähän sitä, minkälaista kansalaistoimintaa Suomessa on ollut. Ja aloitetaan vuodesta 1957. Silloin oli takana aika ankarat ajat Suomessa. Edeltävänä vuotena oli ollut iso yleislakko, protestina työttömyyttä, jatkuvia hinnankorotuksia ja leikkauspolitiikkaa vastaan. Mutta tästä huolimatta hinnat jatkoivat nousuaan, myöskin työttömyys nousi edelleen. Ja valtio ajautui kassakriisiin, mikä siis tarkoitti sitä, että rahat meinas loppua. Silloin hallitus esitti, että tehdään näin, että lykätään lapsilisien maksua. Ja samalla hallitus teki yhden erittäin fataalin virheen. Ne suututti yhden hyvin keskeisen yhteiskunnallisen vaikuttajaryhmän, äidit. Ja sen seurauksena äidit järjestivät mielenosoituksia Helsingissä keväällä vuonna 1957. Äidit lähtivät siis kaduille osoittamaan mieltä tätä vastaan. Sen lisäksi niin äidit ympäri Suomea myöskin matkusti Helsinkiin. Ne muodosti tällaisia lähetystöjä, eli ne meni suoraan eduskuntaan puhumaan kansanedustajille lapsilisien puolesta. Ja tämä kaikki huipentui tämmöiseen 3000 äidin ja isän mielenosoitukseen Helsingin keskustassa kesällä vuonna 1957. Ja samanaikaisesti, kun äidit ja isät marssivat kaduilla lapsilisien puolesta, niin eduskunnassa ne kansanedustajat, jotka vastustivat tätä politiikkaa, niin ne valmistautuivat niin sanottuun jarrutuskeskusteluun. Ja jarrutuskeskustelun taustalla oli se, että hallituksen tai eduskunnan olisi pitänyt hyväksyä tämä laki siitä, että siirretään lapsilisien maksu ennen kesäkuun viimeistä päivää. Koska silloin ne olisi tämän vanhan lain mukaan automaattisesti mennyt maksuun ja kaikki perheet olisi saanut ne lapsilisät, mikä heille kuuluu. Joten mitä teki kansanedustajat? Ne piti puheita koko illan, koko yön eduskunnassa. Ne piti pitkiä puheita lapsilisien puolesta niin kauan, että vuorokausi ehti vaihtua. Ja lopulta puhemies päätti eduskunnan täysistunnon kello 25 minuuttia yli 12 yöllä, ja lapsilisät oli näiden kansanedustajien ja kadulla marssivien äitien aktiivisuuden takia pelastettu. Sitten siirrytään 60-lukuun ja siihen, miten suomalainen kansalaisyhteiskunta myöskin on muuttanut Suomen ulkopoliittista linjaa. 60-luvulla Suomella oli aika paljon kauppaa Etelä-Afrikan kanssa, jossa oli silloin käytössä tämmöinen rotusortoon perustuva apartheid-järjestelmä. Suomi oli myöskin silloin aika tuore jäsen YK:ssa ja oli jopa pidättäytynyt tuomitsemasta tätä apartheid-rotusortojärjestelmää, mikä silloin oli käytössä. Vuonna 1966 merimiesten ammattiliitto, Merimiesunioni, aloitti eteläafrikkalaisten alkoholijuomien käsittelyboikotin,
eli ne käynnisti boikotin kaikissa satamissa. Samana vuonna perustettiin myöskin ensimmäinen kansalaisjärjestö Suomessa, joka keskittyy tähän kysymykseen. Ja tämän laajan joukkopaineen seurauksena, mitä tämä kansalaisjärjestö ja myöskin merimiehet sai aikaiseksi, niin Suomen linja YK:ssa muuttui. Ja Suomi äänesti myöskin 66 sen puolesta, että tuomitaan sitä rotusortojärjestelmää, mikä Etelä-Afrikassa oli käytössä. Kauppaa Etelä-Afrikan kanssa kuitenkin jatkettiin. 80-luvun puolessa välissä aika monet maat päätti katkaista kauppasuhteitaan Etelä-Afrikan kanssa vastalauseena tälle apartheid-politiikalle. Suomessa poliittinen eliitti, päättäjät, ei kuitenkaan niinkään innostunut tästä asiasta. Ne oli aika vastahakoisia liittyen tähän ajatukseen. Mutta onneksi Suomessa oli edelleen kansalaisyhteiskunta, joka oli aktiivinen. Kirjoitettiin vetoomuksia, otettiin kantaa, oli paljon kansalaisjärjestötoimintaa. Ja vuonna 1985 myöskin auto- ja kuljetusalan työntekijöiden ammattiliitto, AKT, johon ahtaajat kuuluu, niin käynnistyi tämmöinen laaja kaikkia vienti- ja tuontituotteita käsittelyboikotin kaikissa Suomen satamissa, ja tämä koski siis Etelä-Afrikan kanssa käytävää kauppaa. Ja käytännössä tämä ammattiliittojen käynnistämä saarto lopetti kaiken kaupan Suomen ja Etelä-Afrikan välillä, ja se loppui vasta vuonna 1992. Eli apartheid-rotusortojärjestelmän lopettamisesta voidaan tietenkin kiittää kansalaisyhteiskuntaa ympäri maailman, mutta Suomen linjan muuttumisesta, erityisesti suomalaista kansalaisyhteiskuntaa ja myöskin kaikki rohkeat ammattiliitot. Ja sitten siirrytään vuoteen 2011. Vaalien jälkeen aloitti Jyrki Kataisen hallitus. Ja kun se aloitti, niin Pohjoismaista ainoastaan Suomessa ja Tanskassa sama sukupuolta olevilla pareilla ei ollut oikeus mennä naimisiin. Tanskassa tämä homma tosin korjaantui heti seuraavana vuotena, mutta Suomessa ei tietenkään tämä homma käynyt ihan niin helposti. Kansanedustajat yrittivät omin päin saada muutosta tähän aikaiseksi. Tämmöinen lakialoite, jonka allekirjoitti 76 kansanedustajaa, yritettiin saada eteenpäin eduskunnassa, mutta se kaatui lakivaliokunnassa ja sen matka tyssäsi siihen. Mutta onneksi taas kerran suomalaiset olivat aktiivisia, käynnistettiin tämmöinen kampanja tasa-arvoisen avioliittolain puolesta ja samalla hyödynnettiin myöskin sitä uutta mahdollisuutta, mitä kansalaisilla Suomessa on, nimittäin kansalaisaloite. Ja tähän kansalaisaloitteeseen kerättiin yli 160 000 nimenkirjoitusta, allekirjoitusta suomalaisilta. Ja sen lisäksi oli kaikkea somekampanjointia, oli bileitä, oli mielenosoituksia, oli ties mitä juhlia ja kaikkea hyvää ja näkyvää toimintaa. Ja tämän seurauksena eduskunnan enemmistö, tai sanotaan nyt näin, että eduskunnan päättäjät muuttivat mieltään niin, että eduskuntaan syntyi enemmistö tasa-arvoisen avioliittolain puolesta. Ja marraskuussa 2014 eduskunta päätti äänin 105-92 hyväksyä Suomeenkin tasa-arvoinen avioliittolaki, joka mahdollistaa sen, että kaikki parit, jotka rakastavat toisiaan riippumatta siitä, mitä sukupuolta olevat, saavat iloisesti mennä naimisiin ja juhlistaa omaa rakkauttaan. Ja tämä ei olisi tapahtunut ilman tätä aktiivista kansalaistoimintaa ja kaikkea sitä hyvää, mitä se kansalaisliike sai aikaiseksi. Päätös tasa-arvoisesta avioliittolaista oli historiallinen myöskin sen takia, että se oli ensimmäinen kerta, kun kansalaisaloitteen pohjalta on hyväksytty laki eduskunnassa. Mutta meidän tehtävä on varmistaa, että se ei jää viimeiseksi. Kaikki nämä esimerkit, mistä mä oon puhunut, osoittavat sen, että poliittisten muutosten liikkeelle panijat on kansalaiset ja kansalaisliikkeet ja poliitikot, ne seuraavat vasta perässä. Eli kaikki uudet ajatukset, uudet ideat ja uudet aloitteet syntyy aina ihmisten parissa, ihmisten keskuudessa. Ja sitten ne löytää tiensä pikkuhiljaa valtuustoihin ja eduskuntiin silloin, kun se ihmisten luoma julkinen paine on tarpeeksi kova.
Nämä esimerkit osoittavat myöskin sen, että valta oikeasti on kansalla, sitä on kansalaisilla, silloin kun kansalaiset päättää käyttää sitä. Joten nyt on sun vuoro toimia. Pikaopas kansalaisliikkeen perustamiseksi. 1. Päätä, minkä ongelman haluat ratkaista. Yhteiskunnallisia epäkohtia, eli ongelmia, on aina. Nollatuntisopimuksista TTIP-vapakauppasopimukseen, Palestiinan miehityksestä lähikoulun lakkauttamiseen. Valitse ongelma, joka on sulle tärkeä, ja määrittele tavoitteesi, eli miten sä haluat sen ongelman ratkaista. 2. Kerää porukka. Seuraavaksi sun pitää kerätä muita ihmisiä sun ympärillesi, jotka haluaa toimia saman asian eteen kuin sinä. Netti on avannut aivan loputtomasti mahdollisuuksia tavoitella ihmisiä, jotka on kiinnostuneita eri asioista. Sen lisäksi myöskin koulut, työpaikat, harrastukset, baarit, torit, keikat, kaikenlaiset muut paikat, missä on paljon ihmisiä, on erinomaisen hyviä paikkoja rekrytä enemmän ihmisiä mukaan ja myöskin saada sun oma sanomasi leviämään. 3. Tee. Nyt kun sulla on agenda valmiina, eli sä tiedät mitä sä haluat ja sulla on porukka, jonka kanssa toimia, nyt on aika ryhtyä toimintaan. Ja ainoa rajoitus on sun oma mielikuvitus. Eli voit vallata lakkautusuhan alla oleva lähikoulu, voit järjestää keskustelutilaisuuden Suomen ja Israelin välisestä asekaupasta, voit järjestää TTIPin vastainen aktio kauppakeskuksessa tai kerätä nimiä kansalaisaloitteeseen nollatuntisopimusten kieltämiseksi. Esimerkiksi. Keinoja ja tapoja on loputtomasti. On vain 3 asiaa, mikä kannattaa pitää mielessä silloin, kun teet. Ensimmäinen on se, että sä asetat osa tavoitteita sun toiminnalle, sun liikkeelle tai sun kampanjalle. Toinen on se, että sun kannattaa varoa yleisintä mokaa, mitä yleensä tehdään, kun näihin hommiin ryhdytään. Yleisin moka on se, että lähdetään yleisesti lisäämään ihmisten tietoisuutta jostain ongelmasta. Tietoisuutta tarvitaan tietenkin, jotta voidaan muuttaa asioita, mutta muutoksen aikaansaamiseksi kaikista tärkeintä on se, että sulla on joku konkreettinen tavoite. Eli sä tavoittelet jotain konkreettista muutosta. 3. asia, mikä kannattaa muistaa, on se, että jotta sä saat mahdollisimman suuria muutoksia aikaiseksi yhteiskunnallisesti, kannattaa suuntaa sun toimintaa sellaista toimijaa vastaan, jolla on paljon valtaa. Ja hyviä esimerkkejä tällaisista toimijoista on esimerkiksi päättäjät ja monikansalliset yhtiöt. Mutta ennen kaikkea muista, että välinpitämättömyys ei ole vaihtoehto.